Tällä videolla käydään läpi isostaattisen eli staattisesti määrätyn kappaleen tukireaktioiden ja rasitusten ratkaiseminen. Tuossa on kuvattu tuollaisen rakenteen rakennemalli. Rakenne on tuommoinen palkkirakenne, joka on 2 tuen päällä. Rakenteen päällä on tuommoinen 10 kN kuorma. Rakennemallissa kuvataan kaikki kuormat ja kappaleen tuenta. Ja tuennassa käytetään tällaisia tukisymboleita. Tukisymboleita on erilaisia. Tuossa rakenteen oikeassa laidassa on tämmöinen rullatuki. Eli rullat mahdollistaa sivusiirtymän ja toi kolmio mahdollistaa sitten kiertymän. Vasemmalla puolella on tuommoinen kolmiotuki ilman rullia, eli se mahdollistaa sitten kiertymän, mutta ei siirtymiä. Näiden lisäksi on vielä tuommoinen momenttiäykkätuki, joka niiden siirtymien lisäksi estää myös tuon kiertymisen. Tuolta voi tulla pysty- tai vaakasuuntaista tukivoimaa tai sitten tukimomenttia. Ja riippuen kuinka monta näistä on olemassa siinä tuella, niin voidaan puhua, että se on 1, 2 tai 3 arvoinen tuki. Kaksiulotteisessa mallissa nämä 3 on maksimi, jota voidaan tuelle määrittää. Eli 2 siirtymää ja 1 kiertymä. Kolmiulotteisessa mallissa on 3 siirtymää ja 3 kiertymää, mutta tällä videolla käydään ainoastaan kaksiulotteisen mallin ratkaisua läpi. Rakennemallin avulla voidaan piirtää vapaakappalekuva. Vapaakappalekuvassa tuet korvataan tukivoimilla. Eli riippuen siitä, minkälainen tukisymboli sinne on piirretty, vapaakappalekuvaan laitetaan sitä symbolia vastaavat tukivoimat. Tässä tilanteessa nyt tämä vasemmanpuolimmainen tuki tukee tuota rakennetta vaaka- ja pystysuunnassa ja oikeanpuolimmainen tuki tukee ainoastaan pystysuunnassa, jolloin vapaakappalekuvaan merkataan voimat AX, AY ja BY. Voimien nimeämislogiikka menee niin, että tämä vasemmanpuolimmainen piste on A-piste, oikeanpuolimmainen piste on B-piste ja X ja Y tarkoittaa voiman suuntaa. X on vaakasuuntainen ja Y on pystysuuntainen voima. Eli sen kappaleen lisäksi vapaakappalekuvassa esitetään ainoastaan voimia ja momentteja. Kuorma on aina rakenteeseen kohdistuva ulkoinen voima. Ja tukireaktio on ulkoinen voima, joka kohdistuu rakenteeseen, mutta se syntyy siitä tuelta tulevasta tukivoimasta. Voidaan ajatella, että tämä kuorma ja tukireaktio on toistensa vastavoimia. Riippuen siitä, minkälainen ulkoinen kuormitus rakenteeseen kohdistuu, tukireaktioiden suuruudet on jotain sitä vastaavaa. Eli tukireaktioilla saavutetaan rakenteen tasapaino. Tasapaino voidaan laskea sitten käyttämällä tasapainoyhtälöitä. Käytännössä menee niin, että on 3 erillistä tasapainoyhtälöä. Yksi yhtälö laskee kaikki vaakasuuntaiset voimat, toinen yhtälö pystysuuntaiset voimat ja kolmannessa tasapainoyhtälössä määritellään momenttisumma jonkun valitun pisteen mukaan. Kun kappale on tasapainossa, niin tasapainoyhtälöiden summa on 0. Eli jos me määritellään kaikki voimat vaakasuunnassa, pystysuunnassa ja momenttisumman avulla, että ne on nollia, niin tästä ratkaisuna syntyy sitten näiden tukireaktioiden suuruudet. Eli nyt tässä tilanteessa, kun tukireaktiot on tuntemattomia, niin tasapainoyhtälöiden avulla saadaan ratkaistua niiden tukireaktioiden suuruudet. Tarkastellaan ensiksi näiden voimien tasapainoyhtälöitä ja kirjataan vaakasuuntaisten voimien tasapainoyhtälö ensiksi. Vaakasuuntaisten voimien tasapainoyhtälö tarkoittaa sitä, että etsitään vapaakappalekuvasta kaikki vaakasuuntaiset voimat ja listataan ne tonne yhtälöön ja merkataan sitten yhtälön summa 0. Tässä kyseisessä esimerkissä ainoastaan tämä AX on vaakasuuntainen voima, jolloin sinne summalausekkeeseen tulee vain 1 tekijä. Ja siitä voidaan päätellä sitten, että sen AX:n suuruus täytyy olla 0. Jos siellä olisi joku vaakasuuntainen kuormitus, niin siinä tilanteessa vaakasuuntaisten voimien tasapainoyhtälöön tulisi tämän AX:n lisäksi myös se kyseinen vaakasuuntainen kuorma. Ja AX:n suuruus olisi siinä tilanteessa jotain muuta kuin 0.
Pystysuuntaisten voimien yhtälöön lisätään kaikki pystysuuntaiset voimat täältä vapaakappalekuvasta. Ja tässä on nyt huomioitava sitten merkkisääntö. Eli kannattaa piirtää niiden tasapainoyhtälöiden etupuolelle vaakasuuntainen nuoli, kun lasketaan vaakasuuntaisia voimia, ja pystysuuntainen nuoli, kun lasketaan pystysuuntaisia voimia, jolloin se nuolen suunta kertoo positiivisen voiman suunnan. Tässä tilanteessa positiiviseksi pystysuunnan voimaksi on merkattu alhaalta ylöspäin kohdistuva voima. Eli kaikki vapaakappalekuvassa olevat pystysuuntaiset voimat, jotka suuntautuu alhaalta ylöspäin, merkataan tänne pystysuuntaisten voimien tasapainoyhtälöön positiivisena arvona. Eli plus AY plus BY, ja kuormitus 10 kN, kun kohdistuu ylhäältä alaspäin, niin merkkisäännön mukaan se on just väärään suuntaan, eli se merkataan miinus 10 kN. Kun muita pystysuuntaisia voimia ei ole, niin merkataan tämän summalausekkeen arvoksi 0. Siitä saadaan laskettua sitten AY:n arvo siten, että siirretään 10 kN ja BY on yhtä kuin merkin oikealle puolelle, jolloin näiden tekijöiden etumerkki muuttuu. Saadaan ratkaisuksi, että AY on 10 kN miinus BY. Ratkaistaan vielä viimeisenä tämä momenttitasapainoyhtälö. Momenttitasapainoyhtälö voidaan kirjoittaa ihan minkä tahansa pisteen suhteen, mutta on järkevää valita jonkinlainen tuki siihen tarkastelupisteen kohdaksi. Momenttiyhtälöön kirjoitetaan kaikkien voimien aiheuttama momentti suhteessa siihen tarkastelupisteeseen. Momentin peruskaava on voima kertaa voiman varsi, jolloin voiman varsi on tässä tilanteessa kunkin voiman etäisyys siitä tarkastelupisteestä, ja voiman suuruutena käytetään sitten tuosta vapaakappalekuvasta löytyvää voiman suuruutta. Tässä tilanteessa me tiedetään ainoastaan tuo kuorman voiman suuruus, eli se on 10 kN. Momenttiyhtälöön kirjoitetaan näiden muiden voimien osalta se voiman arvo tuon muuttujan avulla, eli se on tuntematon vielä tässä kohdassa, mutta tätä momenttiyhtälöä käytetään nimenomaan sen vuoksi, että saadaan ne tuntemattomat voimat selville täältä vapaakappalekuvasta. Valitaan tarkastelupisteeksi toi piste A ja kirjoitetaan kaikki voimat huomioiden se voiman varsi tähän momenttiyhtälöön. Eli sieltä vasemmalta lähtien löytyy voima AX. Voiman AX momenttivarsi pisteeseen A on 0, joten kirjoitetaan, että AX kertaa 0. Voiman AY momenttivarsi pisteeseen A on 0, joten kirjoitetaan, että AY kertaa 0 metriä. Seuraavaksi tuolla on tuo ulkoinen kuorma 10 kN ja sen etäisyys tarkastelupisteestä A on 4 metriä, joten kirjoitetaan 10 kN kertaa 4 metriä. Ja nyt taas merkkisääntöä katsotaan, että kumpaan suuntaan on merkattu positiivinen kiertosuunta. Nyt jos ajatellaan A-piste olevan se nivelpiste, jonka ympäri se momentti pyörii, niin ulkoisen kuorman F aiheuttama suunta vastaa tätä merkkisäännön suuntaa, jolloin se merkataan positiivisena tähän yhtälöön. Eli se merkataan plus 10 kN kertaa 4 metriä. Viimeisenä voimana vapaakappalekuvassa on voima BY, ja voima BY:n välinen etäisyys tarkastelupisteeseen A on 6 metriä. Ja vastaavasti nivelpisteenä, kun toimii tämä A-piste, joten BY:n suunta tuohon nivelpisteeseen A on vastapäivää. Ja merkkisääntöön nojaten, niin silloin se on negatiivinen. Eli merkataan tänne momenttiyhtälöön miinus BY kertaa 6 metriä. Ja tämän momenttisumman täytyy olla 0. Kertolaskusääntöjen mukaan, jos 0 kerrotaan mitä tahansa lukua, niin sen arvo on aina 0. Joten voidaan päätellä, että nuo kaksi ensimmäistä tekijää on nollia tässä yhtälössä. Ja tuolta jälkimmäisestä osasta
voidaan sitten todeta, että 10 kilonewtonia kertaa 4 metriä on 40 kilonewtonmetriä ja miinus BY kertaa 6 metriä. Eli tämän täytyy olla sitten 0. Tuosta voidaan siirtää sitten BY kertaa 6 metriä on yhtä kuin merkin toiselle puolelle, niin saadaan tämmöinen lauseke, että 40 kilonewtonmetriä on yhtä kuin BY kertaa 6 metriä. Tuo yhtälö kun jaetaan puolittain tuolla 6 metrillä, niin saadaan, että BY on 40 kilonewtonmetriä jaettuna 6 metrillä. Joten sieltä saadaan selville tämän BY:n suuruus. Tätä tietoa voidaan hyödyntää nyt tässä pystysuuntaisten voimien summalausekkeessa. Eli merkataan tänne pystysuuntaisten voimien summalausekkeeseen BY:n paikalle tämä momenttiyhtälöstä saatu tieto, joka kertoo, että BY on 6,7 kilonewtonia. Niin saadaan, että AY on 10 kilonewtonia miinus 6,7 kilonewtonia. Ja sieltä saadaan selville sitten AY:n suuruus. AY on 3,3 kilonewtonia. Nyt on hyvä huomata se, että kun valittiin tarkastelupisteeksi tuohon momenttiyhtälöön piste A, niin voimien AX ja AY momenttivarsi oli 0. Eli valitsemalla se piste jonkun tuen mukaan, niin voidaan määrittää se momenttiyhtälö siten, että näistä kyseisistä tukivoimista ei synny momenttia, jolloin sinne jää ainoastaan yksi tuntematon tekijä. Tässä tilanteessa se tuntematon oli tämä BY. Se saatiin ratkaistua sitten yhtälöratkaisumenetelmillä. Lopputuloksena saatiin selville AY:n ja BY:n suuruudet. Sen jälkeen kun kaikki tuntemattomat voimat on saatu ratkaistua, voidaan määrittää rakenteelle rasitukset. Ulkoiset voimat aiheuttaa rakenteeseen sisäisiä voimia. Ja ulkoisina voimina käytiin jo aiemmin läpi, että niitä voidaan pitää kuormina. Ja nyt näitä rasituksia voidaan pitää sitten rakenteen sisäisinä voimina. Rasituksia käytetään sen rakenteen mitoittamiseen. Kun sen rakenteen sisäisiä voimia tarkastellaan, niin voidaan päätellä esimerkiksi se, että kuinka vahva sen materiaalin täytyy olla, että se kestää ne sisäiset voimat. Tai kuinka suuri sen poikkileikkauksen täytyy olla, jotta se kestää ne sisäiset voimat. Rasitukset määritellään rasitusfunktioiden avulla. Ja ne rasitusfunktiot määritellään epäjatkuvuuskohtien perusteella, jotka saadaan tästä vapaakappalekuvasta. Epäjatkuvuuskohta syntyy aina sellaiseen kohtaan, jossa se kappale alkaa tai loppuu, tai jos siellä on viiva tai kolmiokuorma, niin niiden alku- ja loppupisteessä on aina epäjatkuvuuskohta. Myös pistekuorman ja pistemomentin kohta on epäjatkuvuuskohta. Ja nyt on huomioitavaa, että nuo tukien kohdat on tämmöisten pistekuormien kohtia. Tässä tilanteessa alku- ja loppupiste on sama kuin näiden tukien piste, joten sieltä ei tule mitään erillisiä epäjatkuvuuskohtia. Eli kun lähdetään määrittelemään niitä epäjatkuvuuskohtia, niin huomataan, että ensimmäinen epäjatkuvuuskohta on tuossa alussa. Siihen täyttyy ehto, että kappale alkaa tai vastaavasti tämä pistekuorma. Jos se kappale alkaisi ennen tuota tukea, niin silloin siihen alkuun tulisi yksi epäjatkuvuuskohta ja tuelle tulisi toinen. Mutta nyt kun ne on samassa kohdassa, niin siihen tulee ainoastaan yksi epäjatkuvuuskohta. Toinen epäjatkuvuuskohta tulee tänne kuorman paikkaan ja kolmas epäjatkuvuuskohta tulee tänne kappaleen loppupäähän. Rasitusfunktiot määritellään jokaiselle rasituslajille erikseen. Ja rasituslajeja on normaalivoima, leikkausvoima ja taivutusmomentti. Ja sen rasitusfunktion avulla saadaan selville, että kuinka suuri se rasitus on siinä kappaleessa jollain tietyllä tarkasteluvälillä. Rasitusfunktiot määritellään
siten, että niillä on joku tietty toimintaväli. Eli ensimmäinen toimintaväli muodostuu näiden epäjatkuvuuskohtien 1 ja 2 väliin. Ja toinen toimintaväli muodostuu näiden epäjatkuvuuskohtien 3 ja 4 väliin. Tarvitaan 3 rasitusfunktiota tähän ensimmäiseen toimintaväliin ja 3 rasitusfunktiota tähän toiseen toimintaväliin. Yhteensä 6 kappaletta. Rasitusfunktioita on 3 erilaista, eli normaalivoimarasitus, leikkausvoimarasitus ja taivutusmomenttirasitus. Normaalivoimarasitus tarkoittaa sitä, että kuinka paljon rakenteen suuntaiset voimat aiheuttaa rasitusta johonkin tiettyyn kohtaan sitä kappaletta. Leikkausvoimarasitus tarkoittaa sitä, että rakenteen suuntaan nähden kuinka paljon niitä kohtisuoria voimia on, jotka aiheuttaa sitä rasitusta siihen kappaleeseen. Ja taivutusmomenttirasitus tarkoittaa sitä, että kuinka paljon niitä kohtisuoria voimia on, jotka aiheuttaa sitä rasitusta ja mikä on niiden voimavarsi. Eli sen kohtisuoran voiman ja sen voimavarren yhteisvaikutus on tämä momenttirasitus. No kuinka nämä sitten määritellään? Määritellään rakenteeseen joku kuvitteellinen katkaisukohta X. Ja merkataan sen katkaisukohdan vasemmalle puolelle vapaakappalekuvasta kaikki voimat, jotka vaikuttaa siihen rakenteeseen. Ja nämä on niitä ulkoisia voimia. Ja katkaisukohdan oikealle puolelle merkataan aina tuolla kuvassa merkityllä tavalla sisäiset voimat. Eli nämä sisäiset voimat kuvaa nyt sitä rasitusta. Ja ne rasitukset on merkattu funktioilla mx, nx ja vx. Eli se kuvaa sitä, että kuinka suuri se kukin rasituslaji on kohdassa x. Nx tarkoittaa normaalivoimarasitusta, Vx tarkoittaa leikkausvoimarasitusta ja Mx tarkoittaa taivutusmomenttirasitusta. Tuossa kuvassa on nyt kuvattu se ensimmäinen toimintaväli. Ensimmäinen toimintaväli muodostui sen alkupisteen ja kuormituspisteen välillä. Rasitusfunktiot määritellään samalla lailla kuin ne tukivoimat, eli tasapainoyhtälöiden avulla. Ja tästä kuvasta määritellään ensiksi vaakasuuntaiset voimat ja määritellään niiden summa nollaksi. Eli kuvasta löytyy voima AX ja sieltä löytyy myös tuo NX, joka nyt kuvaa sitä sisäistä voimaa, eli rasitusta. Ja merkataan tasapainoyhtälö vaakasuuntaisten voimien tilanteessa nollaksi, jolloin voidaan ratkaista sitten tämä tuntematon NX. Voiman AX-suuruus määriteltiin aiemmin 0 kilonewtoniksi, joten siitä saadaan, että tämän sisäisen voiman NX, eli normaalivoiman rasituksen arvo on 0 kilonewtonia. Seuraavaksi määritellään sitten pystysuuntaisten voimien tasapainoyhtälö. Kuvasta löytyy AY, joka laskettiin aiemmin, että se on 3,3 kilonewtonia. Ja merkkisäännön mukaan Vx menee alaspäin, jolloin merkataan, että miinus Vx. Muita pystysuuntaisia voimia ei ole, niin pystysuuntaisten voimien tasapainoyhtälö on AY miinus Vx on 0. Tästä saadaan ratkaistua, että Vx on sama kuin toi AY, kun siirretään toi Vx on yhtä kuin merkin oikealle puolelle, jolloin voidaan todeta, että Vx on 3,3 kilonewtonia. No viimeisenä on sitten taivutusmomentin rasitusfunktio. Ja nyt se valittu piste on se piste X. Eli määritellään pisteen X mukaan kaikkien voimien aiheuttamat momentit. Ja tässä tilanteessa X toimii muuttujana, jolloin se X voi olla mikä tahansa piste kappaleen alkupisteen ja sen voiman välillä, jolloin taivutusmomentin rasitusfunktiot täytyy kirjoittaa muuttujan X avulla.
merkataan x taivutusmomentti-rasitusfunktion alaindeksiksi, jolloin se kuvaa, että se momentti on kirjoitettu pisteen x mukaan. Nyt jos sen pisteen x etäisyys on sieltä kappaleen alkukohdasta x:n suuruinen, niin pystysuuntainen voima AY aiheuttaa momenttia tämän x:n suuruisen varren avulla sinne pisteeseen x. Ja vastaavasti pisteessä x on pistemäinen momentti mx. Tarkastellaan vielä merkkisääntöä. Nyt tämä AY aiheuttaa pisteeseen x nähden myötäpäivään olevan liikkeen ja rasitus mx aiheuttaa vastapäivään kohdistuvan liikkeen, jolloin mx merkataan miinuksella tänne taivutusmomentin rasitusfunktioon. Tästä kun siirretään mx on yhtä kuin merkin toiselle puolelle, niin saadaan selville, että mx on AY kertaa x. AYn arvo tiedetään, että se on 3,3 kilonewtonia, niin se voidaan kirjoittaa, että mx on 3,3 kilonewtonia kertaa x. Merkataan vielä näiden funktioiden eteen se toimintaväli. Toimintaväleinä voidaan käyttää tällaista suljettua väliä tai avointa väliä. Ja käytännössä näiden funktioiden yhteydessä käytetään aina tällaista tapaa, että alkupiste on suljettu ja loppupiste on avoin. Eli tämä merkintä tarkoittaa sitä, että nämä kukin näistä rasitusfunktioista toimii nollakohdasta avoimella välillä 4 metriin. Avoin väli tarkoittaa sitä, että nämä ei toimi siinä 4 metrissä, mutta hyvin lähelle 4 metrissä ne toimii. Eli voidaan ratkaista vaikka 3,99 metrissä. Mutta tämän merkinnän mukaan nämä funktiot ei toimi enää 4 metrin kohdalla. Määritellään vielä rasitusfunktiot tälle toiselle toimintavälille. Erona aikaisempaan kuvaan on se, että tässä on kuvattu kuormitus F, jolloin kuvitteellisesti tämä kuva on leikattu sen kuorman F ja oikeanpuolimmaisen tuen väliltä. Normaalivoima rasitusfunktio on täysin samanlainen kuin alkutilanteessa, eli siinä ensimmäisessä toimintavälissä. Verrattuna siihen ensimmäiseen toimintaväliin, niin leikkausvoiman rasitusfunktioon on tullut tämä kuormanuoli lisää. Eli leikkausvoiman rasitusfunktio on tässä tilanteessa AY miinus 10 kilonewtonia miinus Vx. Ja tästä voidaan ratkaista sitten Vx siirtämällä se Vx tämän on yhtä kuin merkin toiselle puolelle. Eli saadaan Vx on AY miinus 10 kilonewtonia. Tiedettiin AYn arvo 3,3, niin saadaan leikkausvoiman arvoksi Vx on miinus 6,7 kilonewtonia. Viimeisenä vielä taivutusmomentin rasitusfunktio. Nyt pisteeseen x vaikuttavia voimia on yksi enemmän verrattuna ensimmäiseen toimintaväliin. Tässä tilanteessa AY aiheuttaa momenttia momenttivarrella x tarkastelupisteeseen x. Ja kuormitus 10 kilonewtonia aiheuttaa myös momenttia. Ja jos alkupisteen ja tarkastelupisteen välinen etäisyys on x ja kuormituksen etäisyys alkupisteestä on 4 metriä, niin voidaan määritellä tämän kuormituksen ja tarkastelupisteen välinen etäisyys siten, että se on x miinus 4 metriä. Se voidaan tästä kuvasta geometrisesti päätellä. Eli jos tarkastellaan vaikka etäisyyttä täältä tarkastelupisteestä tänne vasemmalle päin, niin tullaan plus x verran vasemmalle ja oikealle mennään 4 metriä eli miinus 4 metriä. Tällöin kuorman F ja tarkastelupisteen x välinen etäisyys on x miinus 4 metriä. Ja se sijoitetaan tänne
taivutusmomentin rasitusfunktioon. Eli se toimii nyt voimanvartena tässä 10 kN kuormassa. Sen lisäksi mx vaikuttaa ja huomioidaan taas kiertosuunnat. Eli eri suuntaan vaikuttavien momenttien etumerkit täytyy olla eri suuruiset. Sikäli merkkisäännön suunnalla ei ole merkitystä, kunhan muistetaan merkata eri suuntaan vaikuttavat momentit erilaisella etumerkillä. Tuosta saadaan ratkaistua mx siirtämällä se mx toiselle puolelle on yhtä kuin merkkiä, eli mx on ay kertaa x miinus 10 kN ja suluissa x miinus 4 metriä. AY:n arvo tiedetään, se on 3,3 kN ja sen lisäksi voidaan kertoa tämä jälkimmäinen osa tästä lausekkeesta auki. Eli kerrotaan 10 kN kertaa x ja 10 kN kertaa miinus 4. Ja kun etumerkit huomioidaan, niin täällä on 10 kN edessä on miinus, eli tulee miinus 40 kN, eli se on sama kuin plus 40 kN. Ja sieltä tulee sitten miinus 10 kN kertaa x. Ja miinus 10 kN kertaa x plus 3,3 kN kertaa x on yhteensä miinus 6,7 kN kertaa x, jolloin tuossa on sen momentin lauseke. Toimintaväli on tässä tilanteessa tämän kuorman f ja sen loppupisteen väli, joten se voidaan merkata suljettuna välinä 4-6 metriä. Vaikka tässä kuvassa esitetäänkin tämän kuormituksen vasemmanpuolimmaisia asioita, niin se ei silti tarkoita sitä, että nämä rasitusfunktiot toimisi siellä kuorman vasemmalla puolella. Eli aluksi määriteltiin ne ensimmäisen toimintavälin rasitusfunktiot, ne toimii suljetulla välillä 0 avoimeen väliin 4 ja toisen toimintavälin funktiot toimii suljetulla välillä 4 metristä 6 metriin. Rasitusfunktiot kuvaa nytten sen rakenteen rasitusta kohdassa x. Kootaan yhteen vielä ne kaikki rasitusfunktiot tästä rakenteesta. Nx oli 0 kN 0-4 metriä ja 4-6 metriä, jolloin voidaan todeta, että Nx on 0 myös 0-6 metriä alueella. Leikkausvoiman rasitusfunktio oli plus 3,3 0-4 metriä ja 4-6 metriä miinus 6,7 kN. Taivutusmomentin rasitusfunktio oli 0-4 metriä 3,3 kN kertaa x ja 4-6 metriä 40 kN miinus 6,7 kN kertaa x. Näistä voidaan laskea lukuarvot kullekin rasitukselle. Yleensä on järkevää laskea metrin välein ne rasitukset sille kappaleelle. Eli tehdään taulukko, johon kirjoitetaan tarkastelukohta 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 metriä. Ja taulukon muihin sarakkeisiin laitetaan leikkausvoiman ja momentin arvot. Ja nyt jos tarkastellaan leikkausvoiman suuruutta kohdassa 0, täytyy käyttää tätä ensimmäistä rasitusfunktiota. Se on 3,3 ja nyt tässä funktiossa on muuttujana x, mutta sitä x ei ole täällä lausekkeessa, jolloin toisin sanoen tämä leikkausvoiman suuruus ei ole riippuvainen tuosta muuttujasta x. Se on 3,3 kN 0-4 metriin. Ja 4-6 metriin se leikkausvoiman suuruus on miinus 6,7 kN ja myöskään siellä ei sitä x ole mainittu tuolla lausekkeessa, niin leikkausvoiman suuruus ei ole riippuvainen siitä x-arvosta. Ja tämä avoin ja suljettu väli tässä tilanteessa tarkoittaa sitä, että 4 metrin tarkastelukohta täytyy
ratkaista tällä alemmalla rasitusfunktiolla. Jos ratkaistaan leikkausvoiman suuruus 3,99 metrissä, niin silloin voidaan ratkaista tällä ylemmällä. Mutta heti kun mennään 4 metriin tai siitä suurempaan lukuun, niin täytyy käyttää tätä alempaa rasitusfunktiota. No, taivutusmomentin osalta täällä lausekkeessa on x-muuttuja, joten voidaan todeta, että se rasitus on riippuvainen siitä x-arvosta. Jos halutaan ratkaista funktion arvo jollain tietyllä lähtöarvolla, niin sijoitetaan siellä funktion alussa kuvatun muuttujan kohdalle se lähtöarvo. Eli tässä tilanteessa, jos tarkastellaan momentti-rasitusfunktion suuruutta kohdassa 0 metriä, sijoitetaan tuonne x paikalle 0 metriä. 3,3 kilonewtonia kertaa 0 metriä on 0 kilonewtonmetriä. Vastaavasti kohdassa 1 metri sijoitetaan x paikalle 1 metri. 3,3 kilonewtonia kertaa 1 metri on 3,3 kilonewtonmetriä. Vastaavasti kun sijoitetaan 2 ja 3, niin saadaan vastauksena 6,6 ja 9,9 kilonewtonmetriä. Kun tarkastellaan taivutusmomenttirasituksen suuruutta kohdassa 4 metriä, täytyy käyttää tuota alempaa taivutusmomentin rasitusfunktiota. Ja alempi funktio on kirjattu noin, että 40 kilonewtonmetriä miinus 6,7 kilonewtonia kertaa sitten se tarkastelukohta. Tässä tilanteessa 4 metriä. 6,7 kertaa 4 metriä on 26,8 kilonewtonmetriä. Eli 40 miinus 26,8, niin saadaan lukuarvoksi 13,2 kilonewtonmetriä. Vastaavasti, jos lasketaan kohdassa 5 metriä, saadaan 6,7 kilonewtonia kertaa 5 metriä laskusta arvoksi 33,4 kilonewtonmetriä, jolloin 40 kilonewtonmetriä miinus 33,5 on 6,5 kilonewtonmetriä. Ja lasketaan vielä kohdassa 6 momenttirasituksen suuruus. Sijoitetaan tonne x paikalle 6, jolloin 6,7 kertaa 6 on 40 ja 40 kilonewtonmetriä miinus 40 on 0. 6,7 kertaa 6 on tarkkaan ottaen 40,2, mutta pyöristyksistä johtuen se pyöristetään 40. Tarkka arvo tuolle momenttilausekkeen 6,7 olisi 6,6666667. Ja mitä enemmän sinne niitä kuutosia laittaa, niin sitä lähemmäksi se lasku menee 40. Noiden taulukoitujen arvojen avulla voidaan sitten piirtää rasituskuvaajat. Rasituskuvaajat on vaan graafinen menetelmä näiden rasitusten esittämiseen. Siinä kuvataan se rakenne ja rakenteeseen vaikuttavat rasitukset. Eli tuossa leikkausvoima on V-kuvaaja. Siinä lähtöarvo 0 metrissä on 3,3 ja arvo 3,3 on aina 4 metriin asti. Ja 4 metrissä tulee tuommoinen pystysuuntainen hyppäys. Ja se hyppääarvo on miinus 6,7 kilonewtonia. Ja miinus 6,7 vaikuttaa sitten tuonne 6 metriin asti. Joten graafisesti se leikkausvoimakuvaaja näyttää tuolta. Momenttikuvaaja on M-kuvaaja. M-kuvaaja voidaan piirtää vaikka ruutupaperille siten, että jokainen ruutu vastaa 1 metriä ja määritellään pystyakselille jonkunlainen skaalaus. Eli määritellään vaikka niin, että 1 ruutu vastaa 5 kilonewtonmetriä tai vastaavasti joku toinen arvo yhdelle ruudulle. Ja suhteutetaan sitten
nuo taulukosta saatavat arvot momentille niiden ruutujen mukaan. Eli jos tarkastellaan vaikka kohtaa 2 metriä, niin momentin arvo on 6,6 kilonewtonmetriä. Se tarkoittaa, että se on yksi ruutu ja noin kolmannes siitä seuraavasta ruudusta. Tai vastaavasti 9,9 kilonewtonia 3 metrissä on noin 2 ruutua korkea. Eli tällä lailla kun piirretään kuvaaja ruutupaperille, niin siitä M-kuvaajasta tulee tuon esitetyn kaltainen kuvaaja. Se lähtee 0 kilonewtonmetristä ja arvo muuttuu lineaarisesti tuonne huippuarvoon 13,2 kilonewtonmetriä. Ja huippuarvosta mennään lineaarisesti takaisin nollaan ja 0 saavutetaan tuolla rakenteen päässä. Ja näistä kuvaajista voidaan päätellä, että minkälainen rasitustila siinä kappaleessa on sen kappaleen matkalla. Rasitusfunktiokuvaajissa on merkkisäännöksi sovittu sellainen, että positiiviset arvot on alaspäin ja negatiiviset arvot on ylöspäin. Jolloin siitä syystä tuo leikkausvoimakuvaaja on piirretty siten, että 3,3 kilonewtonia plussaa on tuon keskilinjan alapuolella ja miinus 6,7 kilonewtonia on keskilinjan yläpuolella. Vastaavasti momenttikuvaajassa plus 13,2 on kuvattu tänne keskilinjan alapuolelle. Tällä tavalla kun piirretään momenttikuvaaja, niin momenttipinta osoittaa omalla suunnallaan sen, että mihin suuntaan se rakenne taipuu. Tässä tilanteessa, kun kuorma kohdistuu rakenteen yläpuolelle ja kuormitussuunta on ylhäältä alaspäin, niin rakenne taipuu alaspäin ja vastaavasti momenttipinta on alaspäin. Leikkausvoima ja momenttikuvaajat on riippuvaisia toisistaan. Eli tietynlaisella leikkausvoimakuvaajalla tulee aina tietynlainen momenttikuvaaja, eikä koskaan minkäänlainen muu momenttikuvaaja. Sellaisia yhtenevyyksiä noista kuvaajista voidaan löytää, että kun leikkausvoimakuvaaja menee vaakasuoraan, niin momenttikuvaaja menee aina lineaarisesti vinoon. Ja sen momenttikuvaajan kulmakertoimena toimii tuo leikkausvoiman arvo. Jos se leikkausvoimakuvaaja menee vinoon, niin momenttikuvaaja on siinä tilanteessa aina parabeli. Leikkausvoimakuvaajan nollakohta tarkoittaa sitä kohtaa, jolloin tämä leikkausvoimakuvaajan positiivinen arvo muuttuukin negatiiviseksi. Ja momenttikuvaajan maksimiarvo löytyy aina leikkausvoimakuvaajan nollakohdasta. Lopuksi vielä termistöä. Voima on fyysinen suure, joka vaikuttaa kappaleeseen. Momentti on vastaavasti voiman ja sen voimavarren aiheuttama suure. Kuorma oli ulkoinen voima tai ulkoinen momentti. Rasitus oli sitten sisäinen voima tai sisäinen momentti. Tuolla tarkoitetaan sitä, että kuinka se kappale on kiinnitetty siihen tarkasteluympäristöön. Ja tukireaktio oli vastaavasti se, että kuinka suuria ulkoisia voimia sieltä tuelta kohdistuu siihen kappaleeseen. Riippuen tuen tyypistä, sieltä voi tulla tukivoimia tai tukimomentteja. Tasapaino tarkoittaa sellaista staattista tilaa, jossa se kappale pysyy paikoillaan. Se ei siirry pystysuunnassa eikä vaakasuunnassa niiden voimien vaikutuksesta, eikä se lähde kiertymään. Silloin se kappale on tasapainossa.